Saara Särmä on sanonut mun mielestä aivan loistavasti sen, että ei tarvii rakastaa itteensä, riittää, että ei vihaa. Se on kyllä aika terävästi sanottu. Niin. Tänään me puhutaan kehopositiivisuudesta. Mä oon saanut mun kanavalle vieraaksi Tytti Shemeikan vatsamielen osoituksesta. Moi! Tervetuloa! Ihana kun oot täällä. Tämä on supermakea juttu. Kiva. Saako toisille sanoa, että näytät hyvältä? Eihän me täytyy siitä niin kuin pidättäytyä kaikesta toisen ulkonäköön liittyvästä arviosta. Niin kuin tavallaan, kun tuli mieleen vaan just niin kuin, että me ollaan käyty keskustelua joidenkin ystävien tai läheisten kanssa siitä, että onko se niinku asiallista ylipäänsä kommentoida, vaikka kommentoisi edes positiivisesti toisten sanomisia, tekemisiä, totta kai kaikki tarvii rohkaisua, mutta onko ulkonäkö semmoinen, että onko meidän työ tai niinku onko kehopositiivisuuden työ tehty valmiiksi silloin, kun tästä ei enää tarvitse puhua, kun vähän silloin tuottajakoulun aikoina mä jotenkin opin sen, että tuottaja on tehnyt työnsä hyvin silloin, kun sitä ei enää tarvita. Eikö meidän tehtävä ole niin kuin jotenkin taiteen tai kehopositiivisuuden niin kuin sanansaattajina ja evankelistoina jotenkin, että sitten kun meidän ei tarvitse puhua tästä enää, niin se on niin kuin imeytynyt tähän keskustelukulttuuriin silleen, että my work here is done jotenkin. Joo. Tämä on itselle tosi kaksipiippunen ja myös vähän vaikea asia, koska mä oon itse kokenut, että mä haluan kehua kanssa ihmisiä jotenkin. Mutta mä oon miettinyt sitä just, että miten ja millä sanavalinnoilla. Mä olisin poistanut minun sanarepertuaarista tämän, että olet kaunis tai tällaisen, mikä saattaa kuulostaa tosi rajulta. No miksi sä et voi kehuttaa asiaa? Niin, mä vaan perusteluita. Mä oon vaihtanut sen siihen, että hei, näytät hyvältä, näytät upealta, koska silloin mä en myöskään niin kuin nosta sitä kauneutta yhdeksi, vaan niin kuin upeus voi olla niin kuin muuta kuin vain jokin ulkoinen asia. Se on niin kuin kokonaisuus. Ja näytät hyvältä. No silloin, jos mun frendi on käynyt kampaajalla vaikka just, niin kyllä mä sanon hänelle, että näytät hyvältä. Mutta mä oon myös vähentänyt tällaisten kehujen käyttöä. Ja niin kuin myös mä oon ehkä tällaisessa ihmiskokeessa, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu. Ja niin kuin kehun monista muista asioista. Että jos vaikka keskustellaan friendin kanssa, kuinka hänellä on ollut vaikea päivä opinnoissa ja kokenut siellä vastoinkäymisiä, niin sit sillä hei, mut vitsi sä teit sen kuitenkin. Sä oot asenne muija. Ja sitäkin mä mietin välillä, että kuinka paljon käytän muija-sanaa ja sukupuolitan ystävieni. Koska niin. En halua jotenkin tehdä sukupuolestakaan sitä kaikkein tärkeintä asiaa, mutta silti koen, että haluan nostaa aina naisia ja naiseutta ja muun sukupuolisia. Nämä on vaikeita asioita. Todella. Ja sitten kun tulee vielä äidiksi, niin voi jukolauta, niin kun, että mulla on niin kun tyttö ja poika itselläni. Ja just eilen odottaen tätä kuvaussessiota, tuolla oli joku mun tytöllä semmoinen vaaleanpunainen tytöille suunnattu askarteluvihko, jossa kaikki piirroshahmot oli semmoisia, että tällaiset teelautisen kokoiset silmät, ja ne oli sellaisia, ne oli kaikki melkein valkoisia, oli siellä vähän semmoinen niin kuin tummahipiäisempi hahmo sitten siellä lopussa, mutta jotenkin kaikki oli vaaleanpunaista ja niin en mä voi tietenkään mun lasta suojata maailmasta ja tytöt saa olla tyttöjä, pojat saa olla poikia ja kaikki saa olla vaikka ihan mitä vaan. Kyllä. Mut tavallaan niinku, että miten suojata vaikka lapsia tai läheisiä siltä omalta sisäänkirjoiteltulta tiedostamattomalta sukupuolittamiselta tai kehovihapuheelta. Että onneksi meillä ei ole siis vaakaa, enkä mä laihduta, enkä niinku mitään tällaista, että mä en niinku syötä mun lapsille sellaista, että näin on. Ja että mä toivoisin, että mun suhde kehoon voisi olla joskus yhtä luonteva kuin vaikka mun 6-vuotiaalla tyttärellä tällä hetkellä. Että mitä vittua siinä välissä tapahtuu, kun sä oot 4 tai jo, niinku, ja sit sun keho on vaan niinku ihan täydellinen niinku instrumentti. Kyllä. Ja sä et niinku välitä, niinku, että se ei ole niinku kysymyskään. Niinpä. Joo. No niinku, ite on siis sellaisesta perheestä, missä äiti laihdutti koko ajan. Ja itse laihdutin ekan kerran 8-vuotiaana, mikä niin kun jälkikäteen ajateltuna on ihan kamalaa, että ei kenenkään 8-vuotiaan pitäisi edes ajatella mitään. Ei mun, ja mäkin olen ajatellut sitä asiaa, kyllä. En mä ole laihduttanut, mutta mä oon ajatellut. Joo, joo.
sillä, että minkälainen tämä maailma on, missä me eletään, mistä nämä tulee. No mulle ne on tullut niinku perheestä ja ihan varmasti myös vallitsevasta kulttuurista ympärillä. Joku fucking ostos TV-mainos. Ihan joku sauna belt. Tyli jos... Mikä? Sauna belt. Mikä on sauna belt? Se on tällainen joku vyö, mikä laitetaan vyötärölle ja sit se lämmittää. Lämmittää, että se rasva sulaa. Joo, joo, kyllä. Okay. Ostos TV:stä. Olen hei, mikä laman lapsi, olen katsonut ostos TV:tä. Se on ollut suurta lupia. Siinä vaatehuoneelta. Hei, missä me ollaan sun mielestä niin kuin 20 vuoden päästä? Miten tämä asia on mennyt eteenpäin? 20 tai 50 vuotta. Niin, ai vitsi. Toivottavasti on mennyt eteenpäin ihan todella paljon. Toivottavasti enää ei kenellekään tarvitse selittää, mitä kehopositiivisuus on tai mitä se ei ole. Siis jaksan vielä selittää kyllä, mutta esimerkiksi eilen luin Seuralehden jotain kolumnia kehonegatiivisuudesta, mikä olisi kuulemma oikein hyväksyttyä, jotta voisit sitten laihduttaa. Mitä helvettiä? Se on ihan paska juttu. Et tota, niin kuin tällaisia aivopiirroja toivon, että ei enää tulisi. Ja enää kukaan kehopositiivisuudella rahaa tekevä ihminen ei väittäisi, että kehopositiivisuus on mennyt liian pitkälle. Mä toivon, että me ollaan, niin kuin, että ylipäätään kehokuvasto olisi laajentunut, koska mä odotan yhä edelleen enemmän esimerkiksi elokuvia, vaikkapa siis Hollywood-tason elokuvia, muuta kuin indie-pläjäyksiä, joissa olisi erinäköisiä, erikokoisia näyttelijöitä, ilman että se koko on vitsi. Niin, tai että se olisi edes se leffan aihe. Niin, just näin. Koska sekin on jo niinku, joo, joo. Niinku, että miksi tästä pitää, että miksi tää on niinku issue yleensäkään. Niin kuin esimerkiksi Rebel Wilson, ihan mahtava komedienne, lihava, vaalea nainen, joka aina kun sillä on rooli, niin aina se sen koko vitsi. Tai sitten se on jotenkin keskiössä. Eikö se voisi vaan vittu olla ja olla? Siellä. Niin. Vaikka se niin kuin pääroolissa oleva voima nainen, joka lopussa saa prinssin. Miksi ei voisi olla joskus jotain muuta kuin hoikka, vaalea, kauneusihanteiden mukainen? Niin mä haluaisin kysyä semmosesta, että jotenkin mun ymmärrys kehopositiivisuudesta on tullut siihen kohtaan. Mä nyt paljastan tietämättömyyteni ja osaamattomuuteni, mutta että oliko se Militant Baker vai kuka siitä puhuu, että tavallaan kehopositiivisuus on niin tärkeä asia siksi, että tämä kehon huomion kiinnittäminen ja sen ympärillä pyöriminen on niin harhaan johtavaa, että ihmiset, jotka keskittyy niinku oman kehonsa vihaamiseen ja sen parantelemiseen, niin niiden kaikki energia menee siihen sen sijaan, että ne kehittäisi niitä kykyään, jolla ne vois vittu muuttaa maailmaa. Että se, on niinku, se ei ole feministinen kysymys, se ei ole edes niinku, se on poliittinen kysymys. On kehopositiivisuus on voimakkaasti poliittinen kysymys. Kyllä. Ja ihmisyyttä koskeva kysymys. Että se ei ole vaan silleen, että nyt askarillaan paskarillaan kehon ympärillä. Ei, vaan se on niinku paljon laajempi asia. Kyllä. Vallankäyttöön liittyvä asia. Joo. Ja vahvasti myös naisiin liittyvä. Kautta aikojen naisia on pidetty miehiä alempi arvoisina. Milloin on ollut sit vaatteet sellaisia, että nainen ei voi tehdä samoja asioita kuin mies, kun on ollut korsetit ja muut. Ja milloin pitää hoitaa kotia ja tehdä ruokaa. Niin nyt se, mitä meidän pitää tehdä, on niinku pitää huolta meidän kropasta, jotta se on tietyn näköinen hyväksyttävä ja sitten se energia menee siihen sen sijaan, että just muutettaisiin maailmaa. Niin. Ja yksi hyvä kirja, Kauneuden myytti. En muista kirjoittajaa, mutta se on vanha kirja. Mutta siinä puhutaan näistä niin kun näkökulmista tosi paljon, että mitä naisiin ja naiseuteen ja kehoon liitetään. Kannattaa lukea. Sitten vielä yksi kysymys koskien, ja tämä on just semmoinen, että mä niin vähän ujostelen kysyä tätä ehkä, on siis se, että onko sitten jotain semmoista kehoon liittyvää muutosprosessia, joka voi lähteä sillä lailla niin myönteisessä hengessä, että jos joku haluaa voimistua, vahvistua, ja että siinä sivutuotteena olisi toiveena, että se keho alkaisi näyttää jotain suuremmalta, pienemmältä, ihan miltä tahansa, että tavallaan onko niin tervettä tapaa pyrkiä muokkaamaan kehoa
Niin kuin, vai onko kaikki pyrkimys näyttää terhakkaammalta tai, tai tiiviimmältä tai voimakkaammalta? Niin kuin, onks, mitä? What? Ehkä kannattaa niin kuin kääntää se huomio siinä just siihen kehoon. Ei siihen, miltä se näyttää, vaan mitä se pystyy tekemään. Se voi olla yksi sellainen ajatuksen käännös, millä voisi päästä eroon sellaisesta ulkonäkökeskeisyydestä, jolloin sitten ehkä kun treenaa, niin huomaakin sillä lailla, että hei, et nyt tässä on tullut kehitystä, vitsi miten siistiä, jolloin se fokus ehkä meneekin sitten muuhun kuin laihduttamiseen tai lihasten kasvattamiseen tai mihin ikinä. Et, kun miettisi sitä, mitä kaikkea siistiä meidän keho tekee ja miten se ei oikeasti ikinä tai hyvin harvoin pettää meidät loppuviimeen. Mäkin jumalauta pyöräilin 10 kiloa tänne, meinasin kuolla matkalla, mutta täällä mä oon. Keho ei pettänyt mua, vaikka polvet tärisi tuolla, kun talutin yhtä hirveätä ylämäkeä. Niin se, ja sitten ehkä kyseenalaista sen, että miksi mä haluan muuttaa ulkomuotoani johonkin suuntaan. Että tavallaan itse kävisi sen keskustelun itsensä kanssa. Ja sitten sillä että no okei, minä haluan niinku muuttaa kehoani, koska koen, että silloin niinku elämä on helpompaa. Vain. Että jos mä oon itselleen rehellinen siitä, niin mikä siinä? Eihän se ole, niinku, ei siinäkään ole yhtä ainoaa oikeaa tapaa tehdä ja olla. Koska kuitenkin ympäristö sitä tuputtaa koko ajan. Että, ja se myös on niin. Ei se ole ainoastaan tuputusta, vaan se, että jos näytät tietyltä, niin elämä on helpompaa. Yksinkertaisin asia on esimerkiksi ihonväri, mihin me ei kyllä voida kukaan vaikuttaa. Niin siinä jo nähdään se, miten joillain on helpompaa kuin joillain. Nyt mä menin aivan johonkin. Ei mitään. Johonkin sivuraiteille. No, se on ihan parasta tässä. Se on ihan parasta. Kun mä mietin siis sitä, että jos joku haluaa, että entä jos joku sitten haluaakin näyttää jo, että jos se onkin näin, että haluaa näyttää joltain tietyltä asialta X, ja sitten, että se onkin se niinku päämäärä, niin onko siinä niinku tavallaan tervettä tapaa? Niin. Koska siis mä mietin semmoista, mulla on yksi semmoinen tuttava, jolla on tämmöinen fitness-tausta, se on niinku pikajuoksija ja se niinku harrastaa kehon, niinku, en, no pain, ei mitään painonnostoa, mutta siis niinku tämmöinen fitness-harrastaja. Ja se suhtautuu kehonsa, että se on hänen niinku luova prosessi ja hän niinku, se tuottaa hänelle nautintoa ja iloa ja että se on niinku jotenkin niin kuin hänen temppelinsä ja hän niin kuin juhlistaa sitä omaa temppeliään noudattamalla sellaista elämäntapaa, joka tuottaa hänelle selvästi niin kuin iloa ja nautintoa, niin mä mietin sitten sitäkin, että onko siinä jotain pahaa, jos niin kuin haluaa tehdä sen niin, että en mä tiedä, tai niin. Mä en tiedä. Niin, ei, ei siinä varmasti mitään pahaa ole, jos se ei niin kuin vahingoita häntä itseään tai muita. Et jos se lähtökohta on semmoinen niin kuin hyvä, positiivinen ja jotenkin semmoinen niin kuin rakentava ja luova sen sijaan, että se lähtisi siitä, että mä olen tällaisena riittämätön, joten niin. Mun täytyy muuttua. Niin, että kyllä. Mulle tää on niin kuin vähän hämärää, niin kuin, että onko mitään päivänvaloa kestävää motiivia pyrkiä näyttää joltain, yhtään miltään. Niin. Mäkin olen meikannut tänään, niin. Mulla on joku tietynlaiset vaatteet tänään, että se on mulle niin kuin, mä leikin mun keholla niin. Ja mun ulkonäöllä, mutta että mä just niin kuin en tiedä. Miten, niin. Miten voisi olla semmoinen terve niin. Tapa muuttaa ulkonäköä jonkunlaiseksi? Varmaan kannattaa aina vaan just itse olla itselleen rehellinen siitä, että miksi. Ja koska se on tosi helppoa muokata kehoaan jonkinnäköiseksi, koska pitää, koska on pakko. No, sitten tekee niin ja sitten saatana hyväksyy sen. Sillain sitten eletään niin. Mutta niin, vaikea kysymys. Mä odotin, että sulla tuli heti suoraan ei, todellakaan. Koska se rupesi askarruttaa mua ihan oikeesti, koska mä mietin, että lähteekö kaikki muutospyrkimys jostain niin kuin itse vihasta. Eikö se lähtökohdan pitää, että olen hyvä näin, tuntisin itseni ehkä vielä kotoisammaksi kehossani näin. En mä tiedä. Niin. Mä esimerkiksi liikun sen takia, että mulle tulee niin mahtava olo kehoon. Että mä saan sinne semmosen niinku tonuksen, että mä, niinku niin. Niinku, mä kannattelen itteeni ja se on niinku hieno juttu. Kyllä. Ja
sitten mitä se, millä se ulospäin näyttää, niin. On niin toisarvosta. Kyllä. Mutta että se niin tuntuma on niin se, mikä mua ajaa, että mä haluan olla vahva ja mä haluan olla niin voimakas vaikka kyllä. Tai kestävä. Mäkin treenaan tällä hetkellä sen takia, että mulla on tulossa polvileikkaus. Että mun polvi kestää sen ja kuntoudun siitä. Että oma treenaaminen ei ole ulkonäköön liittyvää. Ja no jotenkin myös, kun mä oon itse työstänyt sitä niin pitkään, että mun ei niin kuin tarvitse etenkään laihtua. Ja niin kuin omalla kohdalla se menee tosi paljon just mun koon mukaan ja laihduttamisen mukaan nämä niin kuin ulkonäön muuttamiset. Niin ja sitten tulee tämä niin kuin vanhenemisjuttu vielä, niin kuin että mun mielestä Eckhart Tolle puhuu niin kauhean kauniisti, kun siitä kysyttiin vissiin just tästä aiheesta, että miten suhtautua oman kehon vanhenemisprosessiin, että onko se vaan niin kuin vanity, niin kuin turhamaisuutta tai että muuta, mutta tavallaan kannattaa kuunnella Tollen kanta tähän, se on tosi niin kuin rakastava ja no, yllättäen tietoinen kanta siihen, että tavallaan tietoisuus hohtaa siitä ihmisestä läpi, oli se minkä muotoinen tahansa. Ja musta oli hauskaa, kun 20-30 vuotta sitten mä luin jostain lehdistä, että X-vuotiaiden, 40-50-vuotiaiden kannattaa ruveta rajaamaan huulet, esimerkiksi huultenrajaus kynällä, että se huulipuna ei mene tonne näihin juonteisiin. Joo. Ja sit mä kuvasin filmiä just viikko tai kaksi sitten, ja mulla on niinku isot täyteläiset huulet, ja mä oon aina vetänyt vaan niinku isolla pensselillä vaan huulipunat naavaan, ja sitten huomasin sen kuvauksen päätteeksi, että mulla on noussut mun huulipuna sinne juonteisiin ja mä nauroin. Niin. Koska se oli mun mielestä hauskaa, että okei, nyt on tullut se päivä, niin. Jolle mä nauroin 30 vuotta sitten. Niin. Mikä juttu toi on? Mikä, mitä? Niin. Joo, mutta tää just vanheneminen, niin ite oon kokenut sen niin, että on niin paljon helpompi hyväksyä itsensä. Mä en muista mikä vuosi mun elämässä oli, mutta mä muistan, kun se tapahtui. Mä olin yhtäkkiä sillä, että ihanaa. Mun ei tarvii enää hötkyillä. Se oli vaan yksi päivä, kun mä sanoin mun puolisolle, puolisollekin silloin, että ihanaa, nyt mä ymmärrän, nyt mä rupeen tajuu. Ja varmaan mä nauran tälle sanomiselle 10 vuoden päästä, että silloin olen miettinyt. Ja niin kuin, mitä olen miettinyt 19-vuotiaana, mä olin hirveä 20 kriisi, nyt musta tulee aikuinen. Okay. Joo, eipä tullut. Tai niin kuin ajattelin, että mä en voi enää hölmöillä, niinpä vissiin. Mutta oman itsensä hyväksyminen on ollut paljon helpompaa, mitä enemmän tulee ikää mittariin. Ja senkin takia haluaisin nähdä entistä enemmän nimenomaan naisia, kaikenikäisiä. Niin kuin tässä ympärillä olevassa kuvastossa. Olisi se aika pelottavaakin, että jos mun keho olisi tismalleen samanlainen niin kuin vuodesta toiseen. Se olisi outoa. Se on aika monen toive. Se on hyvin niin kuin outo, että miksi meidän pitäisi olla keholtamme samannäköisiä 30-vuotiaana kuin 18-vuotiaana. Sitä paitsi nuoruus menee nuorissa hukkaan. Mä oon vihannut omaa kehoni 20-vuotiaana luultavasti enemmän kuin nyt. Niin kuin, sama. Joo. Se on kyllä sääli homma. Kyllä. Ootko sä ennen ollut elävänä mallina? Onko susta piirretty kuvia tai ootko sä ollut valokuvamallina? Siis siinä mielessä, että sä oot asettunut niinku katseen kohteeksi. Ja kun tässä elävän mallin piirustuksessa, mitä me nyt tehdään, siis pointti ei ole se, että mä yritän saada susta mahdollisimman hyvännäköistä kuvaa, eikä välttämättä edes, että hyvin niinku tavallaan todenpitävää kuvaa, vaan että mä harjoitan mun kraftia, mun siis käden ja silmän yhteystä, että mä treenaan ja yritän niinku hahmottaa, niin silloin sun rooli siinä mun katseen kohteena ei oo olla arvioitavana, vaan sä oot vaan niinku, mä toimin ikään kuin kameran, pyrin toimimaan niinku kameran lailla, niin miltä semmonen katse voisi tuntua? Sä et oo nyt vielä ollut siinä edessä, mutta katsotaan, mä voin kysyä sulta jälkeen. Niin. Siis mä oon ollut valokuvattavana kyllä, mut se niinku koen, että se on erilaista. Silloin etsitään aina hyvin tietty asento ja jotain pidä siinä ja sitten hiki valuu, kun hirveätä poseeraamista. Vaikeeta, mutta nyt ootan innolla. Joo. Jännää. Jännää nähdä, miltä tuntuu. Katsotaan, mikä on tunnelma sitten lopussa. Kiitos ihan hirveästi, että tulit minulle vieraaksi. Menkää katsomaan Tytin kanavaa, se on aivan upea juttu. Laitan tuonne kuvaukseen linkin sinne ja tykkää jos tykkäsit,
ja kommentoi rohkeasti tuonne kommenttikenttään ja muista tilata kanava. Se on aina ilmasta. Nähdään ensi kerralla. Moi moi! Moikka!